Yksi, neljä, kolme, kaksi, yksi, sänne! Meni tulit pitää hauskaa, sä tulit liikuttaa sun baria. Sä oot raksunut gangstaa. Sweeney Club, baby! Moro, se on Ara täällä taas ja nyt ollaan Oslos, koska huomenna on Dötsin eli Death Divingin eli Kartsan maailmanmestaruuskisat ja meikäläinen on siellä mukana. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt tilaa kanava, koska vuoden loppuun 100 000 tilaa täyteen. Se on hullu tavoite, mä tiedän, mutta se on pakko tehdä ja tähän tarvii joka ikisen teistä apua. Eli jos et ole vielä tilannut, mä näen teidät, niin tilaa se kanava ja totta kai tykkää videosta. Nyt mä en sitten mitä tehdä. Lähdetään katsoa, mikä Oslos on meini. Kiva olla täällä pitkästä aikaa. 2 vuotta viime kerrasta ja oli muuten hullu reissu silloin viimeksikin, niin oota niin olla, mitä tää reissu tuo tullessa. No niin, ihmiset, nyt ollaan semmoisessa paikassa, missä mä näin ekan kerran, kun tehtiin niinku kartsoi tai dötsei. Tyylin 2019 maailmanmestaruuskisoissa tämmönen maa-uimalla. Mä oon nähnyt täältä niin paljon videoita, että ihan sairaan leijaa olla täällä. Täällä saattaa olla aika kovia tekijöitä kanssa paikalla, että vitsi jännittää oikeesti maailmanmestaruuskisat. Siellä on jengiä niinku niin monesta eri maasta ja ihan sairaan kovia tekijöitä. Mä oon taas menettänyt yöuneni moneksi yöksi tämän homman takia, mutta ei se mitään. Hey, I'm Johnny. Nice to see you. Okay, good. It's nice to see you. Hello. What's up? Steven Phillips. Hello. Hello. I'm gonna do the Finnish fake belly flop now. I'm gonna do the Mika. Mika Garza. Send it. Yeah, chill up, veli, nyt on vitu hyvä keli. Ota vihreänä mun setit ja sen päälle vähän heni. Chill up, veli, ne kysy mitä mä vedin. Mun olo ku oisin Jenny, heilu ihan itekseni. Jotenkin ihan hullu niinku olla täällä, kun on nähnyt niin paljon videoita täältä. Ja sitten kun täällä muun muassa Ryan Bean, niinku oikeesti legit varmaan yks maailman hulluimpia äijiä. Hyppii vaan tuolla. Se vielä ihmetteli mun hyppyä, kun mä vedin backerin ponnun päällä. Ja se oli ihan hämmentynyt ja vaikuttunut niin. Tuntuu aika leijalta. Valitettavasti klipit ei tullut GoProon, mutta... No, mutta tähän tulee puhelinklippi. Laitetaan puhelinklippi. Ponnut mä kävin vähän heittää settin. Let's see. Kyllä pakko vedä aika leijaa, että nää norjalaiset junnutkin on niinku tiedät, sä nähnyt mun TikTokkeja tälleen tietää, mutta... Täällä painetaan menemään Oslos voilla. Tuolla on Johnny ja Nico meidän edessä. Ja Nico, jos te muistatte, 2 vuotta sit videolta potkas mun jalkaa. Sama äijä, erittäin hyvä äijä, kyllä on ollut ikävä, pakko myöntää. Kukas täältä löytyy? Väsynyt matkustaja. Aijo tuli yhtäkkiä Osloon ja... Tuli vaan nukkuun tänne. Niin. Oli kyllä aika kova, saketti vaan ilmeisesti paikalle ja... Mä oon näitä extempore-miehiä, kyllä sä tiedät. Se on oikein, ottakaa siitä ihmistä mallia. Se on huomen MM-kisat, joten ei auta muu nyt, kun lähtee ottaa Zetaa, eli... Filmi poikki. GN. Oikein hyvää huomenta. Nyt lähdetään kisapaikalle. Lähdetään katsoa mikä on homman nimi. Ja on nyt mulla tää fidget spinner. Kiitos Ninalle lainasta. Tää lievittää todella paljon mun jännitystä. Kommentoi, että natsaa spinnerit vielä vuonna 2022 vai ei. Mun mielestä natsaa. Ja jos te haluatte, niin kyllä mä teen teille ARA-spinnereitä, voitte tilata, jos kiinnostaa. Jännittäähän sikana. Siis me tullaan hyppää niinku laivasta. Laiva tulee tohon niinku keskelle. Kuulemma 3-5 000 ihmistä on tulossa katsomaan. Tää tulee suorana Norjan TV:stä ja sitten kaikki streamit päälle, niin ei paineita. Okei, okay, nyt meikälle vanha spinner-mestari näyttää teille pari temppua. Ooo, toinen vielä. Aika kova, aika kova. Noilla ei voitu mestaruutta. No ei valitettavasti. 3 tuntia, että kisa alkaa. Testihyppi ei valitettavasti päästy vetää tällä kertaa. Mä en ihan tainnut miksi, mutta ei se mitään. Lähetään suoraan painaan kisassa. Joku puhetta jotain 13 metriä korkea. Tietä lisäkuumotusta. Ei muuten edes kuumottanut yhtään, niin se on ihan hyvä, että tulee vähän lisäkuumotusta. Mutta katsotaan mitä lähtee. Mä oon vielä 2 vaiheella, niin mä lähden vetää. Joko tuplagaineri tai tonni 80. Kun nauttikaa ralli Englannista. We here. Where we are? Home hotel, Oslo. Yeah, and where we are going? The World Championship. Let's go guys. So nervous, but... Perkele fucking hell. Perkele! Mitä täällä tapahtuu? Mä olen mitähän täällä tapahtuu. Welcome to the Dutch World Championship 2020! Everything is gonna be shown on national TV. Please do crazy shit today! Mä voin sanoa, että tossa oli pikkasen asia. Puoliikaan en ymmärtänyt ja se mitä ymmärsin, niin puoliikaan en muista. Sanottiin, että kylpytakit päälle ja näytä hyvältä, että TV-kamerat kuvaa ja show alkaa. 5, 4, 3, 2, 1, sende! Maailmanmestaruuskisat, let's go!
I love you guys from Finland. Suomi, Mika Harden, all you guys. Antti, we will jump for you guys. Let's go. Mä en vieläkään tiedä mitä hyppy on vielä, vaikka ihan kohtia hypätä. Se tässä jännittää eniten. Let's go. World highest Dutch. How many meters? 31.5. Oh my god. 3 days ago. Crazy man, 3 days ago. Congrats man. Pikkasen täällä jengi, what? Matkaa tonne torniin, täällä on hemon jengiä paikalla, joten mä alan syttyä isosti. Meikälän on 17, Arttu Laitinen, Roots YouTube star in Finland. Eli tilaa kanava. Let's go Finland! Let's go bro! Let's go Sweden! Let's go! Mä kysyin aika monilta, että mitä mä teen, niin kaikki sanoo tupla Gainer. Sillä mä meen. We are here with Ryan Bean, how's What going up, man? What up, going good bro? There's something to your Finnish fans. Think. What up boys, we're killing it. Can we see you in Finland someday? Hell yeah, definitely. That's good. Good luck man, good luck. Thank you, you too. Eka hyppää ja tanskalainen, sieltä mennään. So good. Ei mennyt ihan hirveän hyvin. Siis kyllä harmittaa rehellisesti. Ländi jäi tosi vajaaksi. Mun mielestä oli muuten hyvä, mutta ländi oli huono. Turha selitellä, koska myös taso täällä niin sairasta. Vaikka se olisi mennyt todella hyvin, niin ei olisi välttämättä vaan riittänyt. Nyt pitää vaan nauttia. Muistakaa ihmiset, että aina ei voi onnistua. Vaikka ei onnistunut, niin tykätkää videosta, tilatkaa kanava. How can do. He's legend. This guy is real legend in Norway. He's a legend in Norway. Not yet. Maybe someday. Okay, saanko hyppää nyt Valley Showon? Terve! Sellaista sitten. Ja hyvä, että ei jätä jatkoa. Pakko sanoa, että on kyllä aika hulluja noin mimmit, kun ne vetää tollasia freestyleja noin korkealla. Pakko arvostaa. Jep, että siitä voi kato pois lähteä treenailemaan. Niin. Kommentoi, jos Nella pitäis treenaa kartsoja sen verran, että tästä Nella joskus MM-kisois vetää. Se olisi aika kova. Vois päästä vaikka neljänneksi, kun on 3 kilpailijaa tällä hetkellä. Niin, kommentoi, jos haluatte nähdä tää. Mä ainakin haluan. Älkää kommentoi. Tää hyppy oli varastettu tältä ajan sieltä. Näillä pääsee finaaliin nykyään. Ei pääse 2 vuotta sitten nykyään päälle. Nosta syytä. Se oli vissiin siinä. Voi sanoa, että tää viimeinen hyppy oli jotain, mitä ei ihan nähnyt. Sä et ole kuvannut sitä, mutta laitetaan puhelimeen. Ihan ansaittu voitti kyllä vitsi. Here comes the answer. Oh my god. Takapenkillä mun kiesissä. Postan soittaa viestillä. Se oli siinä Kartsaan maailmanmestaruuskisat 2022. Oli erittäin hieno olla mukana. Ansaittu voitolle Leolle, kakkosena Kimi ja kolmantena Tore. Todella kovia tekijöitä. Tää oli mun toka kerta. Molemmilla kerroilla mennyt vähän huonosti. Toivottavasti pääsen vielä jonkun kerran näyttää, että kyllä meikäläinen osaa vähän. Ei tää tähän jää. Totta kai After Dutch. Lähdetään pitää hauskaa. Good job Finland. Thanks bro. After Dutch. Yeah bro. Let's go. Mä kumminkin. Tein parhaani. Miten te täällä ootte? Lähti katto kisoa. Ai tulitte sin takia tänne Osloon? Joo. Oikeesti. Kelokkaa jengi. Iso sauna. Potkulauta.begku, ottakaa tää ajan seurantaa. Ai, tästä voidaan mun plattaa taas kyllä.
kisat meni miten meni, mutta joka tapauksessa nyt lähdetään After Dötseille. Ja lähdetään sendaa sinne seuraavaksi. Lähdetään sendaa todella. Don't you talk about my mother like that! Thank you, my G. Ei oo helppoa tää trikkaaminen. No niin, Saku, lähdetään hyppää 20 kartsa. Aamu palaksi 20 metrin kartsi. Täällä on vähän jengiä paikalla, kaikki on painaa 20. Ihan sairas meininki, vitsi. Tästä tulee tämän vuoden korkein kartsa meikältä. Vähän jännittää, mutta tällaisessa seurassa kyllä on niin hyvä vetää. Porn boys back in town. Sponsor us. Wenny Club, baby. Se on pakko tehdä kyllä tietää. Tiedätte mitä tehdä. Tykkää videosta, tilaa kanava. Siitä on kyllä aikaa, kun mä oon tehnyt viimeksi näin korkealta. Tänä kesänä mä oon paljon tehnyt, mun selkä on ollut vähän kipeä. Nyt ei oo kyllä pahasti ainakaan. Ja täällä on niin paljon jengiä, että jos käy huonosti, niin joku mut pelastaa. Hey. Oh, älkää lukaa nyt mäkään osaisi. Okei, äijät, ylhätään painaa 8 metriä kartsaa. That boy got ass. Kyllä tiedät, että se on pakko tehdä. Voitte kommentoida, että pitäisikö mun hypätä vielä. Täällä on vähän yleisöä paikalla. Mikähän jengi kelaa, kun 10 tai kilipäätä hyppäästä tai 20 metrissä tai maastosta, niin mikähän on jengi kelaa tuolla? 3, 2, 1. Se oli siinä, 20 metriä. Tämän vuoden korkein kartsi tuntui hyvältä, ei sattunut yhtä. Arakua. Ehkä tänä kesänä vielä vähän korkeammalta. Whatever you said, I agree with it. Pakki sanoo, että on kyllä sairaimmat sessarit, missä ikinä on ollut. Jengi vetää ihan niin kuin kilipää juttu. Nää on korkeat, silleen 80 ja vielä korkeammalta. What's up, man? Niin, nyt lähtee pitkässä aikaa trikkausta. Erityisesti Vellulle terveisiä sinne Legendrik Gymille. Kyllä musta tulee vielä trikkaa ja mä tuun talvella kyllä treenaa sinne. Lähdetään koittaa tuplafullia. Varmaan about 1,5 vuoden tauon jälkeen. Yes! Yes! Shout out Vellu, shout out Legendary Gym, sieltä on opittu. Ui, ui. Kiitos kun tulit. Eiks kannattanut tulla, eiks kannattanut tulla? It was blast, it was blast. Pa, nähä. Perkelee! Pitto! Se alkaa ottaa siitä mallia. 1, 2, 3. That's good. No niin, Nella, siitä perässä. Kai se on pakko. Kyllä. Aina. Uusi yritys. No niin, ihmiset rakkaat, Suomessa ollaan taas. Ja täytyy kyllä sanoa, että vaikka kisa meni huonosti, niin oli kyllä elämäni yksi parhaita matkoja rehellisesti. Ja kiitos, kun katsoit videon loppuun asti. Kommentoi taas Ara Terno, jos oot kattonut loppuun asti. Ja äänäkään snapis Ara Terno. Kyllä te tiedätte, mitä tämä homma menee. Seuraakaan IG Sartu Laitinen. Tilakkaa kanava ennen kaikkea, koska 100K vuoden loppuun mennessä täyteen. Tehdään tää yhdessä. Jos haluat auttamaan, niin tilaa kanava ja kerro kavereille kanssa tilaa, niin saadaan se täyteen. Ja totta kai tykkää myös videosta. Mä koitan nyt tehdä kans videoita paljon. Mä oon ollut viime aikoina aika aktiivinen, niin koitan pitää sama meininki päällä. Joten pysykää kuulolla. Nähdään ensi videon parissa. Se on moro.